Morjens. Nyt ajattelin viimeinkin Tallinnan tuliaisen korkata ja testata. Eli kyseessä on siis tämä, minkä Super Saiyankin on testannut. Linnamäe lihatöistus. Elikkä hirvenlihasäilykettä. Ja katsotaas nyt, tää ei oo pelkkää hirveä. Tässä on hirvenlihaa 68%. Sianlihaa 24% sitten on vettä ja mausteita ja pikkusen E-koodeja, mutta tämmönen purkki 240 grammaa. Pitemmittä puheitta, ei muuta kuin narskailetaan auki ja katsotaan mitä tämän pitäisi sisällään. Ainakin rasvaa sinne on. Otetaan tuoksu. Joo. Itse asiassa aika miellyttävä tuoksu. Rasvaa tosiaan on ihan huolella tässä. Ei maistella nyt sitä, vaan otetaan tosta tommonen köntsä testiin. Ainakin tää on aavistuksen punertavampaa ehkä kuin ihan Suomessa myytävä nötkötti. Katsotaan mikä makupolitiikka on. No. No ihan perus hyvää purkitettua lihaa. Täytyy sanoa, että sikäli kun olen aikaisemmin hirveä syönyt, niin jos sokkotestillä pitäisi maistaa, niin en kyllä menisi sanomaan, että tässä hirveä on, mutta nyt kun minä tiedän sen, niin kaipaisin sitä kautta pikkusen suussa maistuu, mutta kyllä tuo possu tuolta puskee läpi. Suola on sopiva. No, en viitinyt tuota lämmitettynä tätä testaamaan, mutta epäilen nimittäin, että ne maut on voimakkaimmillaan tälleen huoneen lämmössä testattuna. Ja kyllä tästä varmaan kastikkeenkin pyöräyttäisi ja varmasti leivän päälle menee ihan täysin ja ei mitään. En tiedä. Ois tätä voinut kyllä useammankin purkin kuin yhden ostaa. Kyllä tää loppujen lopuksi ihan hyvän makuusta on. Ja halpaa. En muista kyllä enää hintaa niin pitkä aika siitä reissusta, mutta sen muistan, että halpaa tää oli joka tapauksessa Suomessa, jos joku hirveen lihasäilyke oli, sehän on 5-6 euroa purkki varmaan, mutta tää ei ollut kuin sen pari euroa. Siinä tässä auringonkajossa nyt on. Otin palan ruisleipää ja tehdään makuutesti leivän kanssa. Toimii. Eihän tämä nyt tuoretta lihaa tietenkään voita, mutta sanottakoon nyt, että näissä voisi olla semmoinen oma kategoriansa näistä säilyketuotteista, niin kyllä tämä 4/5 on ihan hyvin. Voin suositella, jos Virossa käytti, niin kopatkaahan. Missä se kamera on tuolla? Persatte nyt valluu. Tässä on niin kaiken löysempääkin rasvaa, mutta tämmönen tuote, 4/5, suosittelen kokeilemaan. Se on nyt näihin kuviin, minä jatkan syömistä ja siivoilen jälkeen. Se on moro.